Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan Lahengolfissa pelaamassa speedgolfia. Me faijat saatiin kutsu tähän tapahtumaan VIP-sprinttiin. Meillä on lähtö 5:ltä. Voittaja hevoseksi valikoutui faijojen osalta meikäläinen taas jälleen kerran. En tiedä, onko tämä hyvä vai huono. Pelataan 3 reikää. Tarkoitus on pelata 1 mailalla, ainakin minulla. Otetaan rauta 8. Aamulla vähän mietittiin vielä, että kummalla pelataan, 8 vai 7. Sillä putataan myös. 1 lyönnillä saa aina 10 sekuntia sakkoa. Eli on eka par 3, sitten on par 4 ja par 4. Lasit on ostettu, nyt on nopeet. Ei tää voi mennä kuin hyvin. Lähdetään katsoa, ketä täällä on ja miten meidän käy. Tervetuloa mukaan. Let's go. Sitten tuolla on yleisöä tuolla maalilinjalla. Tää tulee vissiin livenä ulos tuota Yleltä. Niin. Juuso, ihan mitä vaan. Tuossa on vesi tuossa heti ekasta boksista, niin älä vedä veteen. Vedä veden yli. Mä yritän kannustaa sun. Kannustaa. Kävit hakee kahvi. Joo. Tölskyy mukavasti masussa sit. On pakko. Mut mä en vieläkään tajua, että miten meikäläinen on tota... Sä muistat siellä Kurkissa, kun oltiin pelaa, että ei mennyt hyvin. Nyt mentiin Nokialle, 200 pelattiin. Niin miten minä aina valikoidun tähän? No se oli arpa onni. Nyt kahteen viime yhden mä en oo saanut nukuttua ja jännittää niin pirusti ja paikkoihin koskee. Hyvä, no, siitä. Hyvä siitä. Ja tosiaan tuohon pikku muutos tuohon, mitä Esa sanoi tuossa, että tulee aina penuun lyönneistä, niin se menee siis sillain, että juoksuaika plus 10 sekuntia per lyönti. Eli juokset vaikka 4 minuutissa ja sitten jos sulla on 10 lyöntiä, niin tulee 100 sekuntia siihen lisää. Eli hyvin simppeli juttu. Ja jos jotain pitäisi veikata, niin mä veikkaan, että Esalla on joku... Mitähän se voisi pelata? 6 minuuttia juoksu. Ei. 5 minuuttia juoksu plus lyönti. Kyllä mä luotan siihen. Siis Juuso, tiedätkö mikä meidän taktiikka on? Ei mennä ihan niin kovaa alussa. Ei kannata. Ne kutetaan paariin ja paariin vedetään ja mennään vähän rauhallisemmin. Mitä veikkaat, mitä mä just sanoin kameralle, niin mä heti jotain arvioin. Mitä luulet, että monta minuuttia juoksen? Monta juoksen? Niin, en mä lyönneistä en osaa sanoa paljon teet. 7. Ei mennä niin kauan. 6. Älä paljasta. No, kipeäkin tulee. Saatoin sanoa 2 eri aikaa, mutta Kai se oli yksinumeroinen luku. oli. Mulla on sen verran kova luotto sun, että Eli sanoit 4 ja et se 4 voisi sanoa. Sä sanoit varmaan 6 ja 8. Mä alan puttaa vakaisin. Onko se valmis? No niin, nyt tuli kilpailija info. Meikäläinen on vitosena. Oliks me viton? Joo. Oli. Joo, meni vähän vinoon, mutta ei se. Onko? Siirtosääntö oli. Eli miten se nyt meni? 15 senttiä. Joo, 15 senttiä saa niinku raffista ja väylältä siirtää, ei greenillä. Saa niinku mailalla vaan siirtää, ei oo mitään. Ei oo niin tiukkaa. Ja sit jos menee outtiin, niin voi mennä sen linjan mukaisesti. Tai jos menee mettään, niin voi hylätä sen pallon ja sitten mennä sen linjan mukaisesti ja sit siitä jatkaa. En mä nyt tiedä, jos oikeastaan tuossa kisällin 3 lekalla mitä outti juttua, mutta mä tiedän, kun mä sanon tolleen, niin sitten ollaan siellä. Et oo. Ilonen taitaa lähteä eka ja... Eli 5 lähtee Mikko ja mä olin sit 5, eli 3 minuutin välein, eli... Tai tekeekö se sit niinku, et varttii yli? Varttii yli. Lähetäänkö sinne harkkapaikalle? Lähetään mua. Vaimojen käsilaukut täytyy tavaraa, eikö sä missä ollaan perässä? Tiedätkö, se sellainen mieslaukku pitäisi olla. Mä tykkään sitä. Jos joku meidän katsoja on mieslaukku alalla, niin yhteistyötä. Esa, mä rokkaisin sitä. Esa, no. Mua jännittää sun puolesta. Jännittääkö suokin se ekan kailan soketti? Ei, vaan se, että sä löyt holarin siihen. Aa, täällä on mulle on muuten holarin vakuutusta. Täällä on porukkahan pirussa. Kohta mennään. Kohta ei pitkä aika. Morjesta Mikko. Moi. Sä lähdet kans tähän, onko juoksukunto ihan tikkarissa? Tuntuu aika pahalta ottaa muutama juoksuaskel tossa. No en oo tällä niinku suoraan juossut kyllä. Varmaan
6-7 vuoteen. Joo. Milläs kepillä sä lähdet pelaamaan? Mulla on 8. 8? Joo. Tuntuu olevan kaikilla toi 8. No joo, itse asiassa ne ammattimiehet sanoo, että 7 on ihan hyvä, mutta ne sitten sanoo, että jos on hyvä avauksen, niin pitää himmailla sitä toista lyöntiä. Että ehkä nyt ollaan ehkä sellaisessa täydenlyönnin kunnossa. Aivan. Mitäs kelailet, että mikähän voisi olla aika noin niin kuin suurin piirtein juoksun osalta? Ootko miettinyt? Ei ole mitään tietoa. Mä tiedän, että jos kovat jätkät juoksee alle 5 minuuttia, niin se on niin kuin mennyt hyvin, mutta ei ole itsellä ihan niin korkeat tavoitteet. Jees, katsotaan miten käy. Hei, kiitos. Kiitos. Tsemppi. Toivon kaikille kaikkein hyvää. Samoin. Morjesta, Jari. Mora. Sä oot lähtenyt kans vippiskabaan. Joo, Nikunen pakotti. Pakotti? Joo. Hei, millä mailalla sä lähdet pelaamaan? Mä lähden pelaa Svikssonilla ja Rautakasilla. Rautakasi? Jep. Se taitaa olla aika yleinen valinta tossa, kun katselin. Joo, mä soittelin Sulkasen Andylle tossa eilen ja kyselin vähän neuvoja, niin Andy sanoi, että Kasilla, jos riittää voima tossa ykkösellä vetää päälle se ykkönen. Just näin. Mitäs veikkaat omaa aikaa näin urheilijana, että mikä saattaisi olla? Mun olemus ehkä valehtelee juoksukuntoa vähän, että vaikka näytän ajokoiralta, niin mä luulen, että se menee 6 päälle. Joo. Mutta tavoite on siinä niin 6 pintaan. Mun täytyy varmaan korjata ton meidän Esan tavoite, että mä heitin sille 5 minuuttia, mutta se taitaa olla ehkä vähän turhan tiukka. No, toivotaan, että menee siihen. Toivotaan. Hei, tsemppi. Jep, kiitos. Kiitti. Kajale! Hölö! Mikäs maila sulla on tohon speedcockiin? Mä lähden tää 7 kanssa, niin kuin näkyy, niin mä oon tän melkein putsannut. 1,5 kuukautta ei tullut pelattua golfia, mutta nyt lähdetään lyömään. Aika nähtyä. Mikäs sun numero on? Mä oon 3. Kolmonen? Kolmonen. Heti kärkeen. Kyllä. Sä voit kirittää tuot meidän Esaa. No mä luulen, että mä yritän olla, että ainakaan se ei menisi ohi niin kuin siinä. Niin kuin. Se on paha, jos menee kierroksella ohi. No ei muuta kuin hei tsemppi. Kiitoksia. Yes. Loistavaa. Morjesta, Esa. Moi. Mitäs on fiilikset lähtee speedgolfiin vetämään? No tosi hyvät fiilikset, että herra Hölönniemellä laittoi viestiä, että lähdetkö pelaan golfia. Mä tän on lähe ilman muuta ja toissa päivänä alkoi katsella, että mihin on lupautunut, että tää on ensinnäkin tää on tämmönen speedgolf ja pitää juosta ja yhdellä mailalla ajattelin vetää, että ei ole juoksukuntoa eikä ole lyöntikuntoa, mutta että siitä se on hyvä lähteä liikkeelle. Just näin. Milläs mailalla sä lähdet mennä? Mä lähden 8. 7 olisi parempi niin kuin mitään suhteen, mutta mä en oikein sillä ole niin hyvä lyömää. Ja 8 mä oon pikkasen parempi. En ihan niin huono kuin 7, niin sen takia varma 8. Just näin. Hei, ei muuta kuin tsemppiä. Hei, kiitos. Kiitos. Hyviä juoksuja. Kiitos. Hieno lyönti. Jännittääkö se? Ei. Sitten on lähtenyt vakovat jätkät nukkuun. Hyvä Esa, tsemppi. Hyvin se. Hei menee. Juuso, pitäisikö sinä lähteä mukaan? Ai mun vai? Lähden mukaan. No okei, okay, tän kerran. Come on Esa! Sieltä lähtee Esa numero 5. Viisi mennyt. En mä katten. Tai muista ollut tällaista näkivaraa. Kuvaa sinne kiikkoon. Hyvä. Hyvä Esa, mitkä kommentit? Meneekö hyvin? Hyvin menee. Pitää juosta vähän kovemmin. Joo, ei ollut hyvä. No, mä voin vähän kirittää sen. Mun tahti.
tästä vähän rauhoittaa ja... Hyvin se menee. Tuo kova up and down. Nyt olisi kyllä aika hyvä. Ei ne ole lyhyt. Ei se ole aika hyvä. Kato, menee sisään. Vähän saa. Tähän meinas mennä korealta. Melkein meni sisään. Mitä me ollaan? Kolme yli. Joo. Vaan reivit. Hyvä veto. Nyt on piru hyvä. Tähän sellainen nopea haastattelu. Hei, pakko kysyä. Kai on rekki päällä. On. Vaan loppukirja. Meillä on minun oikealla. Joo, väline. Oh. Pikkasen kiristä. Let's go! Täysi, täysi! Kiri, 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 kiri! Hei joo! Päätä! Come on! Hyvä! Hyvä duuni! Hyvä! Nyt meni? No maaliin päästiin! Ja raskasta oli! Eikö se ollut aika raskas taiva? Oli kyllä, tää oli aika kova kyllä, mutta nyt ollaan maalissa. Ja nyt vaan saunaa. Nyt jatkaa, kyllä. Yes, hyvä. Nähdään. Moro. Se oli semmoinen kilpailu. Tuntui, että juos vähän nopeammin, mutta varmaan televisiossa näyttää, että juoksee silleen kuin lahna. Ei siinä. Tulokset on tässä. Muista heti laita kanavaa, jos on vielä tilanne. Laita peukkuu ylös tai alas, mitä tykkäsit. Kiitos Lahden Golfille, kiitos Golfliitolle tämän järjestämisestä. Nähdään ensi kerralla. Moro!